No mitenkä me niitä riskiä voidaan pienentää? Voisiko heittää kommenttia vähän tuon turvallistumiseen? Joo. Eli tuli mieleen tuosta niin kuin näistä riskiarvioinnista ja jäännösriskeistä ja semmoisista, että yleensä tämmöisissä koneissa, laitteissa, varsinkin koneryhmissä, puhutaan nyt automaatiosta esimerkiksi, niin siellä on semmoisia ongelmakohtia, joihinka ei niin kuin löydy järkevää ratkaisua, että just niin kuin mainitsit sitä, että niihin sitten laitetaan merkintöjä, että se on vaarallinen kohta, ja sinne niin kuin saa kättä työntää ja näin päin pois. Mm. Niin. Siinähän on todella tärkeää se, että tai yksi konsti, millä sitä voidaan niin kuin lieventää sitä asiaa tai tutkia vielä, niin on se tarkka riskinarviointi. Esimerkiksi siinä alkuvaiheessa, kun on kone suunniteltu ja otettu käyttöön, tai sitten joku vanha kone, vanhassa koneessa on joku kohta, mikä nyt on sellainen ongelmakohta, niin tehdään siitä sellainen riskinarviointi ja pohditaan siinä, että mikä on se todennäköisyys ja vamman vakavuus ja näin päin pois. Niin silloin ainakin voidaan osoittaa, että on niin kuin tehty kaikki, periaatteessa kaikki mahdollinen ja myöskin oikeasti niin kuin huomioitu ne sitten näillä merkinnöillä. Että se on semmoinen hyvä konsti, tämä riskinarviointi, koska se on semmoinen katselmus, joka antaa todistuksen siitä, että asiaan on niin kuin yritetty tota saada parannus aikaan. Että kysymys on tietysti tässä tapauksessa semmoista erikoisjutusta, mitä esimerkiksi pystytään 100% turvaamaan. Mm. Sitten se koulutus ja perehdyttäminen, eli sitä mun mielestä ei voi liikaa korostaa sitä perehdytyksen ja koulutuksen tärkeyttä kaikkien laitteiden ja koneiden käyttämiseen. Eli vaikka kuinka niin kun yritetään tehdä koneesta turvallinen käyttää ja muuttaa ja erikoistilanteessa hoitaa, niin silti siinä se koulutus ja perehdyttäminen, niin se on niin kun ensiarvoisesti tärkeää huomioida, että sitä pitää olla riittävästi. Sehän on se, joka varmistaa sen, että käyttäjä ymmärtää sen koneen mahdolliset vaaran paikat, ehkä niissä erikoistilanteissakin sitten paremmin. Kyllä. Joo, ja näissä semmoista, mitä ei tullut tai ei tullut kerrottua, tietenkin siinä vaiheessa, kun mennään enemmän ja enemmän siihen riskien arviointiin ja hallintaan, niin siellähän tulee semmoinen kohta esille, että otetaan huomioon olemassa oleva tieto jo siitä koneesta. Eli siinä vaiheessa, jos tehdään sitä perehdyttämistä, niin ja se tulee osaksi niin kuin sitä koulutusta, niin siellä pitäisi ottaa myöskin huomioon se hiljainen tieto, mitä esimerkiksi niillä aikaisemmilla työntekijöillä voisi siellä olla. Sehän on niin kuin nimenomaan se riskien arvion ja hallinnan kannalta erittäin, erittäin tärkeää ja semmoista parasta tietoa käytännössä, mitä siitä koneesta. Jos on joku vanha kone, mitä on käytetty hyvin paljon, niin varmasti niillä sitten, ja ajatellaan, että se nyt se CE merkitään se kone, siihen tehdään joku muutos tai liitetään joku toinen vaikka linja tai jotain muuta, mitä se nyt sitten ikinä onkaan, niin siinä vaiheessa se pitää sitten CE merkitä, niin sitten ne vanhojen työntekijöiden kommentit siitä, niin minkälaisia esimerkiksi läheltä piti tilanteita on saattanut sattua. On huomannut, että joku osa tuleekin aika vauhilla tuolta noin, että mitä sitten, jos se vaikka irtoaa tai siellä olisi joku käsi välissä tai jotain muuta vastaavaa, niin kaikki tämmöinen tietohan on sitten kulla-arvoista siinä vaiheessa ja nimenomaan sen riskien arvion ja hallinnan kohdalta. Ja voidaan sitten periaatteessa vaikka ottaa sinne se riskien arvioinnissa huomioon se, niin siellä jäännösriskinä, että siellä pitää olla sitten erikoiskoulutus tälle koneelle ja mitä se koulutus sitten ikinä sisältääkin ja niin edespäin. Mutta hyvä huomio. No se ensimmäinen steppi oli se luontaisesti turvallisia suunnittelutoimenpiteitä koskeva. Ja nehän voi olla tämmöisiä erilaisia tekijöitä, mitä otetaan huomioon siellä. Esimerkiksi geometriset tekijät ja geometrisissä tekijöissä vaikkapa sillä tavalla, että kasvatetaan liikkuvien osien etäisyyksiä sillä tavalla, ettei sinne väliin voi jäädä, taikka sitten pienennetään, ettei sinne mahdu sinne väliin yksinkertaisesti mitään. Tietenkin tuossa tulee myöskin se pointti, että pitää olla suora näkyvyys niille työalueille ja erilaisille vaaravyöhykkeille, ettei sinne jää ketään sinne
niskaalle ja sitten vältetään erilaisia teräviä pintoja. Käytetään semmoisia koneosia, mistä ei pääse tarttumaan esimerkiksi joku paidahiha tai kravaatti sinne väliin sitten, kun sitä koneella touhutaan. Ja sitten, ettei sinne ole mahdollista jäädä loukkuun. Ja sitten myöskin tietenkin nämä ergonomiset asiat, että siellä on kunnollinen työasento ja sitten ulotutaan kunnolla esimerkiksi erilaisiin ohjaimiin, mitä käytetään hyvin usein ja niin edespäin. Sitten tulee tietenkin nuo fyysiset näkökohdat. Jos meillä on jotain käyttövipuja, käyttövoimalaitteita, niin että niiden käyttövoima on semmoinen, että sitä on niin kuin helppo käyttää. Siitä sen käytöstä ei tule mitään vaaratilanteita. Jos esimerkiksi joku vipu on hyvinkin raskas käyttää, niin siitä voi hyvinkin tulla joku vaaratilanne. Se on tietenkin ergonomisestikin huono. Liike-energian rajoittaminen on semmoinen, niin, eli liikkuvien osien liike-energia, ettei siinä vaiheessa, jos tulee joku törmäys, niin siinä ei mene mitään rikki, ei ihmisiä eikä koneita. Ja liike-energian rajoittamisessa on tietenkin siellä rajoitetaan massaa tai sitten nopeutta jompaa kumpaa. Ja nopeuden rajoittaminen on sillä tavalla se energian kannalta ehkä oleellisempi juttu. No, fyysistä näkökohdasta vielä sitten on tuo päästöjen rajoittaminen, eli melun tärinän rajoittaminen. Tietenkin, jos siellä jotain vaarallisia aineita kulkee siellä, niin sen rajoittaminen, varmistaminen, ettei se pääse sinne ihmisen luokse, tai sitten säteilyä, jos on, niin siinä on oma standardi sitten siihen asiaan, sen rajoittamiseen. No, tämmöinen yleinen koneen suunnittelu osaaminen pitää olla hanskassa, eli huomioidaan se niin, että minkälaisia mekaanisia rasituksia siihen koneeseen tulee. Tehdään sinne laskentaa oikeanlaisia valmistusmenetelmiä, kiinnitysmenetelmiä. Varmistetaan, ettei ylikuormitusta pääse syntymään. Esimerkiksi jossain nostolaitteissa, niin se voi olla rajoitettu jollain nostolaitteen voimarajoituksella, että se ei nosta yksinkertaisesti enempää. Se on yksi esimerkki. Meillä on tuolla Frami H-labrassa niin on semmoinen 2000 kilon APP-nosti, missä se on rajoitettu sillä tavalla, että se ei vaan yksinkertaisesti nosta 2000 kiloa enempää tätä lattialta, mutta se sitten pystyy sen laskemaan. Materiaalien ominaisuudet tulee koneen suunnitteluosaamisessa, että on sitä osaamista siitä, että valitaan oikeat korrosion kestävyydet, oikeanlaiset kovuudet, se on muovattavaa, onko se haurasta, riippuen tietenkin siihen niin, että mihinkä koneen osaan se liittyy. No, sitten tietenkin ymmärrys siitä niin, että millä tavalla niitä päästöarvoja mitataan ja ilmoitetaan sitten siellä koneessa. Ja sitten on nuo ergonomiset periaatteet, tietenkin nämä hallintalaitteiden korkeudet, niiden käyttövoimat, tämän koneen ja ihmisen rajapinta on semmoinen kanssa, mikä pitää siinä huomioida. Se pitää olla helposti ymmärrettävä, yksiselitteinen. Ne liikkeet pitää olla jollain tavalla loogiset, että jos sä käännät joystickista oikealle, niin se kääntyy oikealle ja niin edespäin. Nämä on tietenkin semmoisia asioita, mitkä pitää siinä huomioida. Vältetään toistotyötä tai rajoitetaan sitä niin, että kuinka paljon sitä tehdään. Sille oma standardinsa myöskin. Ja sitten tietenkin yksi tärkeä asia on tuo valaistus. Ja jos oikein tarkkaa työtä, niin on sitten kohdevalaistusta. Vältetään välkkymistä. Pyritään, ettei tulisi hirveästi varjoja. Ja sitten pystytään tosiaan sillä kohdevalaistuksella sitten tarkoissa paikoissa niin sitä asiaa myöskin välttämään, ettei tule niitä varjoja. Sitten on tuo kunnossa pidettävyys. Eli siellä tullaan semmoisiin asioihin, että me havaitaan ne viat helposti.
se osoittaa se kone esimerkiksi itse siitä vikaantumisesta. Ja siellä tullaan semmoiseen asiaan myöskin, että voisiko se kunnon valvonta olla tuota niin yksi semmoinen, mitä pystyy siinä seuraamaan hyvin yksinkertaisesti, helposti jollain tietyllä antureilla. Sitten, että se on tietenkin helposti korjattava. Sinne pääsee sinne korjauspisteisiin helposti. Tässä tietenkin tullaan semmoiseen tekijään, että kaikkia korjauspisteitä ei oleta, että niitä tarvii nyt korjata hyvin usein, niin semmoisten luokse pääsy tai kaikkien korjauspisteisiin luokse pääsyn varmistaminen on useasti aika hankalaa, mutta ainakin varmistetaan se niin, että niihin, mitkä yleisesti huolletaan, mitkä pisteet yleisesti huolletaan ja niiden käyttöikään lasketaan, niin niiden luokse pääseminen on helppoa. Ja sitten huomioidaan se niin, että millä tavalla se myöskin vikaantuu se laite. Eli siinä vaiheessa, jos se vikaantuu, niin se ei aiheuta mitään uusia riskejä. Pyritään se huomioimaan. Ja käyttää sitten mahdollisimman paljon erilaisia standardityökaluja, sitten, millä se pystytään korjaamaan. Eli hyvin erikoisia kiinnitysmenetelmiä vaikka, niin pyritään sitten välttämään, että se olisi helppo sitten korjata. No, kunnossa pidettävyystä vielä se, niin että tietenkin on hyvä huomioida myöskin erilaisten osien massoissa ja nostopisteissä niin sitä niin, että niitä on helppo käsitellä. Ja osien standardisointikaan ei ole tietenkään millään tavalla huono asia tai modularisointi, että me saadaan moduuleita niistä osista. Niin. Ne kannattaa siinä myöskin huomioida. Joo. No sitten mä otin vielä tuon vikaantumistodennäköisyyden tuohon riskeen tai luontaisesti turvallisiin suunnittelutoimenpiteisiin. Eli käytetään semmoisia luotettavia komponentteja, niin se vikaantumistodennäköisyys pienenee. Käytetään semmoisia komponentteja, mistä me tiedetään, millä tavalla ne vikaantuu. Eli kaikkia vikaantuu jossain kohtaa. Mutta jos me tiedetään, millä tavalla se vikaantuu, niin se on aina tietenkin turvallisempaa sit sen käytön kannalta. Tuosta kunnossapidosta voisin pari sanaa heittää väliin ja kysymyksenkin näille laitevalmistajille. Eli tosiaan kunnossapidossa on sattunut vahinkoja ja siellä usein onkin tämmöisiä niin kuin isompia juttuja sitten. Ehkä ne nostot on ne, mutta on näitä tapauksia, missä isompi laite on lähtenyt käyntiin, kun siellä on huolto- tai kunnossapitotoimia tehty. Että se on semmoinen aika lailla kriittinen myöskin, että kun suunnitellaan konetta ja laitetta ja ehkä vielä sitten vanhassa koneessa ja laitteessa vielä, jos siinä tehdään kunnossapitotöitä, niin siellä varmistetaan sitten se kunnossapidon turvallisuus, että sitäkään ei niin kuin saa unohtaa eikä voi oikeastaan liikaa korostaa sitäkään. Mutta olisiko jotakin kommenttia jossakin koneen laitevalmistajilta, että kuinka teillä esimerkiksi näissä huomioidaan, vaikkapa nyt esimerkiksi joku nostojen yhteydessä taas sitten sen koneen. Lähinnä mulla tulee mieleen joku tämmöiset, missä on potentiaalienergiaa korkealla, roikkuu vaijerin varassa tai ketjujen varassa, tai sitten joku paineakku pitää hydraulipainetta varastossa, niin onko näistä jotakin kunnossapitojuttua, kokemusta, näkemystä? Joo, energian syöttöön liittyen se liittyy myös tuohon luontaisesti turvallisiin suunnitteluperiaatteisiin nimenomaan, niin kuin puhuitkin tuohon pneumaattiset ja hydraulisiin laitteisiin, niin siihen on oma standardi, missä otetaan kantaa siihen painerajoitukseen ja suojaukseen nestesuihkuilta ja erilaisiin paineakkuihin ja
ja säiliöihin. Ja sitten tehon syötöerotukseen myöskin. Ja sittenhän myöskin niin kuin tässä kunnossa pidettävyyteen niin liittyy myöskin niitä, niin kuin puhuit Kimmo siitä automaatiosta, niin ohjausjärjestelmien standardit, missä määritellään sitten käynnistys- ja pysäytysehtoja. Sitten siellä määritellään, että millä tavalla vikaantumiset pitää osoittaa. Ja sitten, että miten se odottamaton käynnistys estetään. Niin ne on tietenkin siinä tärkeitä. Ja näitähän on sattunut, niin kuin sanoit, näitä tämmöisen automaatiojärjestelmien onnettomuuksia, missä se on vahingossa lähtenyt sitten käyntiin se kone. Mutta siihen löytyy sitten oma standardinsa nimenomaan sitten siihen liittyen. No jo, ei tämä nyt tulla mitään kommenttia, niin mennään noihin suojausteknisiin toimenpiteisiin. Eli tämä oli se toinen vaihe. Eli siinä vaiheessa, kun me ollaan kaikki tehty sen laitteen turvallisuuden eteen, sen luontaisella turvallisella suunnitteluperiaatteella, niin sen jälkeen niitä riskejä pyritään poistamaan suojausteknisillä toimenpiteillä. Ja se aika useasti tarkoittaa jonkunnäköisiä suojuksia tai turvalaitteita, millä sitten pystytään poistamaan se vaara, että se ihminen pääsisi siihen vaara-alueelle ja pysyy siellä nimenomaan turva-alueella. Ja siihen määritellään sitten niitä turva-alueita erilaisia suojuksia on vaikka millä mitalla riippuen tietenkin siitä koneesta, että mihinkä niitä asennetaan, mutta se voi niin kuin suurimmillaan tai isoimmillaan olla tuommoinen turvallinen ohjaamo. Ja sitten mä laitoin tuohon tuommoisen täpän huomiona, että tässä suojauksien ja suojuksien kohdalla ne pitää huomioida nuo erilaiset koneen päästöt, nimenomaan nämä melut ja tärinät ja niin edespäin. Tuohon turvalaitteisiin, tunnistimiin, niin siellä aika useasti käytetään jotain semmoisia lähestymisen tunnistamista tai jollain tavalla läsnäolon tunnistamista, jotain sallintalaitteita, millä huomioidaan se niin, että se ihminen on siinä vaara-alueen lähellä. Ja nuo on kehittynyt tässä viime vuosina tosi paljon nuo tunnistavat turvalaitteet. No sitten vakautta tai vakavuutta parantavat laitteet ja rajoittimet on sitten semmoinen, mitä esimerkiksi jonkunnäköisessä nostimissa niin on hyvä huomioida, jotka nostaa ihmistä tai jonkunnäköistä taakkaa. Ja tuostahan on paljon varmasti esimerkkejä nyt sitten, että millä tavalla nuo vakautta parantavat laitteet ei ole toiminut niille tarkoitetulla tavalla. Yes. Ja sitten on muita turvalaitteita, esimerkiksi nyt sitten sen oikean kokoonpanon varmistavat turvalaitteet tai sitten jonkunnäköistä törmäystä estävät tai päästöjä seuraavia tai jonkunnäköisiä painetta tai lämpötilaa rajoittavia ja niin edespäin. Eli niitä sitten löytyy tähän toiseen vaiheeseen niitä erilaisia suojaustoimenpiteitä. No sitten on se viimeinen vaihe, eli kun on jäännösriskejä, niin silloin välitetään tietoa niille koneen käyttäjille, ja tästä olikin tuossa jo puhetta. Sitä tietoa voidaan välittää eri tavoin, laittaa erilaisia merkintöjä siihen koneeseen, näyttää vaaran paikkoja symboleilla, kaavioilla, erilaisilla signaaleilla, laittaa sinne ihan tekstiä, millä varoitetaan niistä vaaran paikoista. Ja niitä tietoja voi laittaa eri kohtiin, siihen koneen kylkeen, asiakirjoihin, pakkaukseen tai sitten siihen käyttöalueen läheisyyteen ja
Ja tuossa on hyvä esimerkki tuossa kuvassa, että siihen, nimenomaan siihen, mistä sinne vaarapaikkaan mennään, niin siihen on laitettu sitä tietoa siitä, että ainoastaan luvalla sinne saa mennä. Ja kaikessa näissä stepeissä niin on huomioitava, mä nyt tässä vähän pompin takaisinpäin, mitä mä en tässä vielä kertonut tässä kohdalla, niin tässä on arvioinnissa otettava huomioon myöskin se kohtuudella ennakoitavissa oleva väärinkäyttö. Ja se on vähän semmoinen tulkinnanvarainen kysymys, mitä se tarkoittaa. Käytännössä se varmasti tarkoittaa sitä niin, että tosiaan ne laitteet vikaantuu turvallisesti ja on mietittävä, että mitä kaikkea sitä nyt sitten päähän pälkähtää sitten niillä työntekijöillä sitten sillä koneella tehdä, niin se ei olisi missään tapauksessa vaarallinen, taikka se huomioi sen jollain tavalla sen väärinkäytön siellä. Ja siellä on se sananparsi, että kohtuullisesti niin kuin huomioon otettava. Eli käytännössä ei kaikkea pysty ottaa huomioon. Jokainenhan, jos ajatellaan vaikka, että on joku koneyhdistelmä, mikä on aidattuna, niin kyllähän sinne voi sitten, kyllä sinne ihminen pääsee sinne, jos niin kuin oikein kovasti haluaa. Että ei, sitä ei voida siitä poistaa. Mutta kuitenkin silleen niin, että siinä se, esimerkiksi jos se aidataan se alue, niin se aita on sitten semmoinen, että siitä ei niin kuin ihan helpolla pääse sinne sisälle. Että jotain isoja työkaluja pitää käyttää. Äkkiseltään nykypäivänä, kun puhutaan kohtuullisesti huomioitavasta, niin se kuulostaa aika lievältä vaatimukselta. Että mun mielestä siinä on aika semmoinen lievä sanonta, että se kohtuullinen riittää. Että voisi kuvitella, että siinä olisi vähän tiukempikin vaatimus nykypäivänä. Niin, ja nuo on tietenkin semmoisia asioita sitten, mistä lopullisesti sitten, jos ajatellaan, että kuinka vakavasti tuokin lause pitäisi ottaa, niin sitten loppujen lopuksi kuka siitä päättää, että millä tavalla se tulkitaan, niin on käytännössä esimerkki tapaukset, mitä on ollut oikeudessa ja sitten viranomaiset. Että nehän sen loppupeleissä sitten käytännössä päättää, että mitä se tarkoittaa. Eli kyllä se silleen, jos niin kuin omalta kohdalta miettisi, että kuinka vakavasti mä ottaisin tuon lauseen, niin kyllä mä sen kuitenkin aika vakavasti ottaisin, että se pitäisi ainakin jollain tavalla näkyä siinä riskien arvioinnissa ja hallinnassa. Se on otettu huomioon. Tässä niin kuin kohtuullisuus tai ylipäätänsä lakitekstissä oleva, konedirektissä oleva tekstit, niin kuin siellä viljellään paljon tämmöisiä kohtuullisesti ennakoitavissa oleva väärinkäyttö. Ja loppupeleissähän siis sen määrittelyn tekee se tuomari siinä kohtaa, kun tapaturma on sattunut, että onko sitä osattu ottaa kohtuullisesti. Mutta itse olen sitä lähestynyt asiaa sillä tavalla, että mikä on niin kuin meidän jokaisen mielestä kohtuullista. Ja jos me lasketaan, nyt on osallistujia 34, me lasketaan kaikki ne yhteen, niin se on todennäköisesti se on pienempi kuin sen tuomarin mielestä se kohtuullisuus. Eli se kannattaa kyllä, niin kuin, tämä kokemus on osoittanut, että niin kuin se kannattaa vetää enemmän överiksi kuin vajariksi tuo asia. Koska se, että meidän mielikuvitus yleensä ei riitä siihen, mikä on tuomarin mielestä kohtuullista. Kyllä. Joo. Ja nimenomaan, tuo oli hyvä kommentti, ja nimenomaan siellä riskien arvioinnin 12100 standardissa muistaakseni sanottiin jotakuinkin sillä tavalla, että siihen riskien arviointiin otettava mukaan mahdollisimman kattavasti sitä porukkaa siitä, niin että saadaan niin kuin, sitä niin kuin ei suositella, että yksi ihminen tekisi sitä. Nimenomaan tämä on yksi pointti, mitä Markku tässä sanoi, että sinne saataisiin mahdollisimman laaja-alaisesti sitä katsantoa siitä sen laitteen riskeistä ja huomioitaisiin näitä asioita mahdollisimman laaja-alaisesti. Ja se on tosiaan, niin kuin, kun se kohtuullisuus on jonkun muun käsissä, niin samaa sanoisin minäkin, että kyllä mä aika vakavasti tuon asian sillä tavalla ottaisin, että sitä, niin kuin oikein sitä asiaa siinä pohdittaisiin ja mietittäisiin, että
että minkälaisia väärinkäytöksiä tässä pystyy sitten syntymään.